Terve taas videoblogin pariin, minä olen Marko ja tässä on sitten pikkasen vähän kummallisia uutisia nyt tullut viime aikoina ja perataan vähän niitä läpi. Tesla! Yllätys, yllätys. Tuli internetin ihmeellisessä maailmassa semmoinen erikoinen video vastaan. No siinä nyt tietysti mitä ihmeellistä olta tulla nyt erikoisia videoita vastaan, mutta tämä oli erityisen kummallinen. Ja herätti kyllä aikamoisia kysymyksiä, että miten tämmöinen ihan oikeasti on mennyt laadun tarkkailusta läpi. Mut tietysti Tesla nyt on kaiken maailman vähän kummallisuuksia laskenut ennenkin läpi ja sitten on sattunut vähän erikoisia juttuja muutenkin sille firmalle, mutta jokuhan sanoo, että ei ole olemassa huonoa julkisuutta, kunhan lehdit ja media kirjoittaa, niin se on kaikki julkisuus aina hyvä, mutta nyt en ole kyllä yhtään varma, onko tämä nyt ihan varmasti hyvä juttu, että tämmöisestä asiasta nyt sitten juttu tehdään tai yleensä katsotaan, että tämmöinen nyt on päässyt tapahtumaan, mutta käydään vähän tätä Teslaa tässä muutenkin nyt läpi. Eiköhän aloitella. Tervetuloa tässä mukaan. Joo. Hei, tämä automaailman startup nyt jälleen kerran on päässyt otsikoihin ja katsotaanpas nyt se video tähän heti alkuun. Tässä näkyy Tesla Cybertruck ja sen tuotantohan nyt oli siis ilmeisesti keskeytetty tässä. Silloin kun ensimmäisen huhuiset rupesi liikkumaan, niin sitten sen kummasemmin vielä kerrottu, että mistä se johtuu, mutta tämän videon nähtyäni niin ymmärrän aivan täysin, miksi se tuotanto sitten keskeytettiin. Nyt ei näytä ihan kovin hyvältä kyllä, että. Ups. Joo. Hei, tämmönen video tuli tosinkin tuossa Instagramissa vastaan. Vähän veikkaan, että tätä samaa videota on kyllä näkynyt monessa muussakin paikassa, mutta joo. Ei nyt oikein näytä kovin hyvältä. Tää Tesla Cybertruck, niin sehän on tietysti ollut otsikossa muutenkin aikaisemminkin muotoilun osalta. Ja no, se nyt on semmonen muotoilulta kuin on. Toiset tykkää, toiset ehkä ei niin innossa ole, mutta joo, onhan sitä ollut sitä juttua, ja se on ilmeisesti livenä ihan jäätävän kokoinen laitos. Jos joku on nähnyt livenä Ford F-150, eli sen Fordin ison pikapin, mikä on siis Jenkkien suosituin auto ilmeisesti edelleenkin, niin se on siitäkin isompi ilmeisesti tuo Cybertruck, eli se on ihan järkyttävän kokoinen vessa ilmeisesti. Ja se muotoilu tietysti siitä Cybertruckista on aiheuttanut muutenkin kummastusta ja ihmeellistä niin kuin keskustelua, että kun siinä on tosi teräviä kulmia sen roostuvattoman teräksi pinnan lisäksi myös, mutta teräviä pintoja on siinä ja kulmia ja sitä on monessa niin kuin, sitten sillä tavalla referoitu, että ihan varmasti tulee niin kuin osumia ja koskee, jos tuohon osuu. No, kyllä kyllä. Totta kai siinä Cybertruckissa on niin kuin uutta ja vallankumouksellista tekniikkaa muutenkin noin niin kuin Teslalle. Siinä on 800 voltin järjestelmä, mikä on niin kuin uutta Teslalle. Ja sitten ohjaus ei ole niin kuin mekaanista yhteyttä siihen pyöriin tai ohjaavin pyöri. Siinähän ymmärtääkseni kaikissa malleissa myös takapyörät ohjaavat. Sitä kautta sen tietysti nokkela ja ketterä liikkeessään, mutta no joo, tietysti lentokoneethan on lentynyt jo vuosia ilman, että olisi mekaanista yhteyttä niihin siivin ohjaussiivekkeisiin ja flapseihin sun muuta, mutta on se tietysti vähän semmoinen aavistuksessa vähän kummottava juttu tuommoinen, että ei ole sitä mekaanista yhteyttä, mutta jotenkin voisin kuvitella, että jos lentokoneet pysyy ilmassa ilman, että on mekaanista yhteyttä ohjauslaitteisiin, niin eiköhän sitten autokin pysty tekemään samalla tavalla, mutta no joo, hei, ei siitä, mutta joo, tosiaankin toi kaasu voimapedaali juttu, niin aika hurjataan tietysti nyt vaikuttaa ja ei välttämättä nyt ehkä niin kuin kovin mairittelevaa niin kuin Teslan kannalta. Nythän tässä on Teslan osavuosikatsaus tulossa. Nyt eletään tiistaita. Kello on nyt tässä pikkasta vajaa kello 16, kun tätä kuvailen. Piti ihan katsoa tuossa, että mihin aikaan jenkkipörssit menee kiinni, niin siellä New York Stock Exchange, meidän kavereiden kesken NYSE, niin se avautuu tuossa 16.30 Suomen aikaa ja menee kiinni sitten kello 23. Niin ilmeisesti se osavuosikatsaus on sitten sen jälkeen tulossa. Ja Teslan osakehan on nyt tullut kuin kivi tässä alas viime aikoina.
harmittaa niiden puolesta, jotka nyt on sitä sattunut tankkaamaan silloin, kun se on ollut huipussaan. Tuossa vuosi pari takaperin taisi olla $400, missä se kävi. Sehän on Tesla osake splitattu ties miten monta kertaa, että todellinen huippulukema, niin sehän on aika tavalla korkeampi, mutta anyways, aika kylmää kyytiä ollut kyllä niillä, jotka nyt sattui tuossa vuodenvaihteen kieppäillä sitä ostamaan. Ja tämän päivän kurssi $142 plus minus erot. Mutta joo, ei ole kovin mairittelevalla kyllä tuo kurssikehitys ollut. Joo, jotkut on tainnut välillä kertoa, että Teslan osake on ollut paras osake, mitä on ikinä tai mihinkä on ikinä sitten sijoittanut, mutta nyt on kyllä vähän huonolta näyttänyt viime aikoina, että no, tämmöistä se osakemarkkinoiden muutos sitten on ja liikkeetään. Kertokahan omia mielipiteitä, mitä olette asiasta mieltä. Ja nyt tietysti, kun näitä uutisia tässä on lukenut viime aikoina, että Tesla antaa kenkää 10% työvoimastaan, ai, tarkoittaa sitten sitä, että jotain muutoksia on tulossa, ehkä isojakin pieniä tässä, mutta jos työvoimalle pitää antaa kenkää, niin se monesti kyllä tarkoittaa, että jotain isompaa on kyllä tapahtumassa. Mutta joo, siellähän on ollut hinnan tarkistuksia melkein päivittäin viikoittain. Itsekin vähän tippunut tässä kärreiltä, että joka toinen päivä niin kuin nostetaan hintaa ja joka toinen päivä sitten lasketaan hintaa, mutta tämä hinnan laskeminen, niin sehän nyt kertoo siitä, että tuote ei syystä toista mennyt kaupaksi. Okei, no arvauksia, korot on edelleenkin aika korkealla, talous sakkaa, monille on käynyt tietysti huonosti, että on sattunut jopa oma työpaikka lähteä alta ja kaikki muu tämmöinen niin kuin taloudelliset negatiiviset uutiset on nyt korostunut viime aikoina, niin ihmiset tulee varovaiseksi, että joku yksi tuossa tuttu taisi käyttää esimerkki, että jopa jotain jääkaapia pakkasenkin ostamista saattaa jotkut miettiä pitempään ihan ymmärrettävästä syystä tietysti, että kun ei oikein tiedä, että mitä ensi viikolla saattaa tapahtua, niin se on sinänsä ihan ymmärrettävä, mutta joo, siellä on tosiaankin nyt semmoisia huonoja uutisia nyt ollut, ja nämä tietysti nyt tarkoittaa sitä, että nyt jos siellä on stokkia, eli ylimääräistä varastoa tosi paljon, tuotanto ilmeisesti ei ole rajoitettu millään lailla, eli Teslan tuotantolinjat painaa uutta tuotetta, uutta autoa markkinoille, se mitä ne ehtii, mutta jos rupeaa niin kun sitten varastot täyttymään, niin jollain tavalla pitää niin kun saada se varasto liikkeelle. Ja se on nyt ollut se hinnanalennukset, se millä sitä on yritetty vauhdittaa, mutta se on tietysti nyt se huono puoli siinä, että vanhojen autojen hinnat on tullut myös sitten alaspäin, eli vaihtoautojen hinnat, ja tästä nyt tietysti ymmärrettävästä syystä on aika tavalla ollut ihmiset käärmeissään. Eli nyt jos sulla on vaikka pätkällä ostettu Tesla, ja osaria on jäljellä, sanotaan vaikka, että 3 vuoden osaria on. Ja sille osamaksusopimuksella on laskettu joku jäännösarvo, niin se auton tämänhetkinen arvo tällä hetkellä voi olla jopa vähemmän kuin se viimeinen suurempi erä, mikä siellä osamaksusopimuksessa on. Että ikäviä yllätyksiä, toisaalta taas sitten hinnan alennukset ovat antaneet mahdollisuuden monelle ostaa uusi auto. Ja sitä kautta. Se on vähän kaksipiippunen juttu tuommoinen, että hintoja tiputetaan ja hintoja sitten nostetaan. Että. Mutta joo, tästä nyt on sillä tavalla ollut rivien välissä luettavissa, että varastoihin rupeaa kertymään autoja ja ne pitää nyt saada jollain tavalla liikkeelle. Ja sen takia niitä nyt hintoja on yritetty laskea. No, nyt on Tesla ollut vähän huonossa valossa, niin kuin uutisissa tässä viime aikoina muutenkin siellä. Taas vaihteeksi on autopilotista ollut oikeusjuttuja tekeillä ja tässä kauppalehden uutisessa sitä nyt sitten ihmetellään, että mitenkä pitkälle ja julkiseksi sitten Tesla laskitään asian päätymään ennen kuin sitten rahalla sovittiin. On aina vähän ihmetellyt muutenkin, että mitä varten Tesla on sen avustavan ohjauksen, tällä hetkellä avustavan ohjauksen, ja vakionopeussäätimen nimennyt autopilotiksi. No,
tietysti markkinamiehet on nyt keksinyt, mitä on keksinyt, mutta kyllähän se on tietysti aika tavalla hämäävää. Toivottavasti kukaan ei ole oikeasti rahaa laittanut siihen autopilottiin, koska sehän ei toimi tällä hetkellä, eikä sillä saa oikeasti ajaa juuri yhtään missään. Siinä mielessä hassu juttu, että mun mielestä Mersulla taitaa olla Jenkeissä ainut lupa tähän autonomiseen ajamiseen, että ei se olekaan Tesla nyt sitten, mikä oli ensimmäisenä, kuka sai sen luvan, mutta joo, tämmönen. Joo, onhan tästä autopilotista nyt ollut ennenkin juttua, ja ihmettelen kyllä suuresti, miten oikeasti ihmisillä jaksaa, tai miten niin kuin ihmisillä on oikeasti luottoa tuommoiseen autonomiseen ajamiseen, että kun itsekin on ajanut, olen saanut kunnian ajaa monenlaisella autolla, missä on vaikka minkälaista avustavaa järjestelmää, niin kun on oikein hieno, aurinkoinen, nätti sää, puhutaan se Suomen kesästä parhaimmillaan, ja on tiemerkinnät, että kaikki näkyvissä, niin kyllähän ne toimii silloin. Mutta jos on vähänkään huonompi keli, niin kyllä on nimittäin aika paljon vielä tekemistä monella autonomisen järjestelmän tai autonomisella järjestelmällä, että vielä on paljon matkaa, että oikeasti voisi istua vain kyydissä. Ja tässäkin jutussa luki, että tämä kaveri, joka nyt sitten harmittavasti ikävä kyllä kuoli ilmeisesti, niin oli pelannut jotain peliä sillä autolla. Siis niinku, että pakko nyt tässä pikkasen vähän pistää sitä vastuuta myös sinne auton käyttäjän puolelle, että kyllä pitää niinku olla ihan oikeasti kova luotto siihen, että auton ohjausjärjestelmä toimii niin kuin onkin. No itsekin aina jaksan kyllä hehkuttaa niitä automaattiohjauksia, lainausmerkissä automaattiohjauksia, ohjausavustimia ynnä muuta, mutta kyllä mulla se käsi on koko ajan ratissa kiinni ollut jo sitä rataa, että ei nyt ihan niin pitkälle sitä luottoa siinä sitten ole, että se auto sitten osaisi sitten ihan itse ajaa. Hei, no nyt on ollut sitten taas toinen juttu. Tesla tietenkään ennenkään nyt ei ole ollut ongelmia julkista jotain automallia tai pistää vähän puolivahingossa lipsauttaa jotain huhuja tuonne markkinoille, että nyt olisi joku uusi malli tulossa. Sitten sitä menee vuositolkulle ja sitä ei kuulu eikä näy sitä autoa. Tässäkin jutussa oli mainittu, että sieltä olisi Tesla robotaksi sitten luvassa 8.8. eli elokuun 8. päivä. No, kyllähän se varmaan julkisuus sieltä tulee, mutta niinkähän se oikeasti on sitten niin kuin markkinoilla ja ajettavissa ja käytössä, tai siis tässä tapauksessa kyydissä voi istua tämmöisen robotaksi, mutta niin kuin palaan tuohon aikaisemmin mainitsemaani juttuun, niin kyllähän siellä, jos on keli hyvä ja jollain tietyllä alueella nyt sitten ihan satavarmasti liikutaan, minkä niin kuin geografia ynnä muut on tiedossa, niin saattaa se semmoisessa toimiakin, varmaan toiminkin ihan, mutta joo. Vähän tuo Teslan track recordi nyt ei ole kovin korkealla tuossa, että ne tuotteet oikeasti tulisi markkinoille tässä ihan lähiaikoina. Ja itse ainakin mielenkiinnolla odotan, mitä se todennäköisesti huomenna tästä saa sitten lukea uutisia, eli keskiviikkona saa sitten lukea uutisia tästä Teslan osavuosikatsauksesta, että mitenkä nyt sitten on käynyt, mutta ainakin tällä hetkellä vähän näyttää siltä, että tämä Teslan osakkeen alamäki vähän veikkaa, että se jatkuu. Nämä on nyt sitten niin kuin minun omia ajatuksia. Älkää ottako näitä neuvona, mutta ei niin kuin hyvältä näytä. Totta, kun Teslan osake on tullut alas kuin kivi tässä nyt viime aikoina, niin ei tämä nyt oikein hyvältä näytä. Mutta tietysti toivoa sopii, että käännös olisi jossain vaiheessa tulossa. Niin. Saa nähdä. Jännityksellä odotan tässä, mitä tulee tapahtumaan. Onhan Tesla kuitenkin ollut semmoinen startuppi, uusi autovalmistaja, mikä on aika tavalla saanut muutosta tapahtumaan tässä markkinoilla. Ja moni on varmaan toivonut myös sitä, että Tesla kaatus. En nyt oikein jaksa uskoa siihen enää, että näin pääsisi käymään, mutta. Hei, tämmöisiä ajatuksia tässä nyt. Ja siihen polkimen päällyksen irtoamiseen on nyt ilmeisesti korjauskäynnön olemassa, eli niitä tähän mennessä valmistettuja asiakkaille toimitettuja autoja on erään uutisen mukaan 3900, noin 4000, että kaikkiin nyt sitten on ilmeisesti tulossa tämmöinen korjaus. Jes, tämmöinen pikainen video tähän tiistapäivään, ja eiköhän jatketa taas sitä loppuviikosta perinteisen koeajon muodossa. No niin, otetaan tähän alkuun vähän
pikkukuvamateriaali. Ui kauheeta. Sitten levitellään käsiä tai jotain muuta. Tai sitten miettivä. Eikä aloitella.